Sun jalat pystyy mihin vaan. Ihmisen jalat ovat taiteen mestariteos ja insinöörityön taidon näyte. Sun jalat on suunniteltu ottamaan vastaan iskuja ja liikuttamaan sulta läpi elämän ja kulkemaan kaikenlaisissa maastoissa. Vapauta varpaat paljasjalkakengät eivät rajoita sun jalkojesi liikettä. Niissä on jalalle tilaa, ne ovat joustavat, kevyet ja siellä ei ole kantapainalla mitään liikettä häiritsevää korkoa. Kulje paljon jaloin tai käytä paljasjalkakenkiä vuoden ympäri.